Tunnistatko jonkun näistä neljästä tilanteesta? Ensimmäinen on suunnanmuutos. Uudelle toimitusjohtajalle on annettu tehtävä kiihdyttää kannattavaa kasvua. Kaikki kivet tulee kääntää. Tulos voi olla pakkasellakin, jolloin täyskäännös tarvitaan. 2. Kalenteri kutsuu strategian päivitykseen. Pitää analysoida ympäristö, asiakastilanne ja sisäinen toiminta. Tavoitteena on parantaa kilpailukykyä. 3. tilanne on paikallaan pysyminen. Yritys ei uusiudu riittävästi, kilpailua ja ohi ja tulokset jää vaatimattomiksi. Epävarmuus leviää henkilöstöön. Tarvitaan uudet keinot. 4. tilanne on kunnianhimoinen kasvu. Halutaan rohkeasti nostaa yrityksen valuaatiota luomalla merkittävää kasvua. Yritysostot ja nopeat integraatiot on keinoja. Strategian tehostaminen on lääke näihin tyyppitilanteisiin.